paikallisen osaston puheenjohtaja Jukka Jousevi. Jukka on täällä myöskin, ja Autoliittohan on perinteisesti ollut jo herätis kuinka kauan autoilijan asialla. Kerrotko Jukka muutama sana teidän osastosta ja Autoliitosta? Autoliittohan on tämmöinen autoilijoiden palvelujärjestö, ja meillä on todellakin tänä vuonna juhlavuosi. Autoliitto täyttää 100 vuotta. Sehän on niin kuin eräs automerkki. Täällä on myöskin 100 vuotta esillä. Niin mitä sanoisin, äsken puhuttiin näistä kevytautoista, miten Autoliitto on suhtautunut tähän tulevaan asetukseen? Asetus on vielä kesken, ja katsotaan nyt minkälaisia pykäliä sinne sitten loppujen lopuksi tulee, mutta tietysti mennään turvallisuus edellä, oli ratkaisu mikä tahansa. Aivan, ja Autoliiton turvallisuustoiminta on ollut näkyvää jo kautta aikojen. Teillä on vaikka mitä, teillä on erilaista turvamiestä tuolla liikenteessä, ja mikä on Järvenpään osaston tilanne tällä hetkellä, onko teillä porukkaa riittävästi toimimaan tässä kentällä? Tämä Keski-Uudenmaan osasto on niinkin suuri. Meillä on yli 3000 jäsentä tässä alueella. Me olemme yksi Autoliiton suuria osastoja. Autoliittohan tarjoaa jäsenyydellään 3 isoa asiaa. Tietoa, turvaa ja etuja. Tietoa tulee jäsenyyden mukana tulevasta moottorilehdestä, ja jota kiinnostaa katsoa, niin moottorilehdestä saa näytön numeron täältä meidän osastolta vain hakemalla. Autoliitto tarjoaa turvaa, plus jäsenyys tuottaa sitten myöskin perille pääsyturvan ja koko Euroopan alueelle. Joka automatkailua harrastaa tuolla Keski-Euroopassa, niin ei joudu pulaan. Siellä tulee sitten Saksassa ADAC hoitamaan vielä sitten eteenpäin. Etuja on runsaasti, kaikenlaista alennusta ja erikoisetua siellä. Tästä löytyy myöskin meillä sitten tuossa aineistoa, jota saa mukaansa. Ja sitten paikallisosaston voimin, niin me järjestämme tänä kesänä muun muassa niin Danny-musikaaliin tuonne Valkeakoskelle matkan. Ja siihen voi tulla tutustumaan täällä myöskin. Kiitoksia Jukka, ja täällä tosiaan tässä keskellä on Autoliiton tämä standi, ja täällä on jäsenedut lueteltu hienosti tuossa roll-upissa, ja täällä on ystävällistä henkilökuntaa, jotka opastaa teidät Autoliiton saloihin, ja todella moottorilehti on jaettavissa. Käykää tutustumassa, ja samalla tietysti tästä kevyttä autoasetusta voitte kysellä täältä, niin ei tarvitse ihan silmätummissa kulkea. Ja kello on niin paljon, että bilebändi alkaa pikkuhiljaa virittelemään vehkeitään. Ne on kaikki.